Monster. Start. DNS EU. Sitten edetään kun auto. Viivas tehdä. Siinä on hyvä. Turbo. Volvo. Pitäisikö ne liittyä yhteen? Turbo. Volvo. Volvo. Noin. Turbo Volvo. Meillä alkuun. Mennään Play Storeen. Hommataan siellä vaikka toinen tollasen matkalla. Sitten plus jouset. Kaupan halvimmat jouset. Turbo ei oo varaa putkistoon. Ei oo varaa tommosen suhteen, ei oo varaa. Ei oo penkkeihinkään varaa. Eikä noihinkaan, eikä noihin sprayeihinkään, eikä noihinkaan ei oo varaa, eikä noin mäntiikään. Elikkä mulla on vaan pelkästään toi yksi osa. Yksi pilun osa. Pilun. Mitä on tyhmä kenttä. Turbo. Mulla on yksi osa. Hei! Saatiin just tarra. Jee! Mene tuudeltaan. Eikö hetkeä? Tuolla. Oh yeah! Vitu jää toi. Nyt tuli piru jää. Oli. Sorry. Enkä noin. Et kuule mitään. Miten mä saan toi jutun pois? Miten mä pääsen tuon pois? Sitten tää toi kulmaa, koska tää on eessä. Sitten vaikka tuon alakulmaa. Kokeillaan. Asui. Sitten mentiin, eikö se oo tuolla? Jouset. Nyt on madalat, kattokaa. Normijouset. Madalet on jouset. Nice. Drivingiin. Sieltä tää tuohon yläpuolelle. Sieltä tää vaikka tuohon alapuolelle. Tai sieltä se on keskelle. Sitten Federal Beginner. En mitään! Go. Ei voi hävitä. Mä nyt ajoin meikä turpa-autolla. No, mä hävisin just äsken. No. Uudestaan. Nopeus oli... Ois mun nopeus oli 109. Nyt mä taisin, miksi mä menin viiva yli. Täyttäisin vois onko joku ennen aikaa. Ei vittu. Ei sit peruna toi päätä ole. Kun taas tuekalla, olin minä. Taas. Heikuttaa äänen sitten, nyt on lose. Ja luus eikä häviä. Menemme tohon. Tos kestää kauan mennä tuohon asti tuohon turbojuttuun. Tos kestää oikeesti. Ja taas hävisi. Jee, kiva hävitä. Pitää löydä semmonen auto, mikä on niinku huono. Se on mikä on niinku huono. Ja pystyy vedä du.
Tää on huono auto. Toi ei huono, koska tuolla on vielä turbo. Kun se miten mä pystyn tolla vetämään slintti? Miten mä pystyn tolla? Et paina niinku... Miten mä pystyn tolla slaidaa? Täällä on niinku ottaa kumia. Voidaan uudestaan vaikka kaasua. Ei onnistu. Meidän sentti. Nyt. Vittu mä lähdin tosta. Mitä helvettä. Nyt mua lähtee vähän nopeammin. Ei. Älä huutele. Yes. Arka pitää katsoa tätä. Kautta mennä vähätempää sit pakittaa. Toi on kikka, mitä pääsee karkuun autoon. Eikä tehdä uudestaan. Tuo on oikeesti vittu huja. Okei. Pidä vauhtia. Ei. Kasvu. Mä voitin. Jes, mä voitin. Winner. Heti kun toi tupla sitten. Nyt tuli voitto. Eikä kannattaa mennä eteenpäin vähän. Se on näin. Mäpä näytän. Katso, mennä näin. Noin nyt. Vittu mä saikin oikein mua jää toi parkkiin, mut sit meikä vaan. Mulla on 3 vaihtoa vaihtoehto. 4. Ja voitto tuli. Mitä se on pelotellut? Hyvä näitä voittoa tuleekin, koska ne spekuloivat. Tuo ei ole Jonne, tuo on helvetin pieni auto. Tuo ei ole Jonne, tuo on helvetin pieni auto. Onks tää dämäs? Hop, meni vähän liikaa. No nyt. Tuo on vittu pieni auto. Tuo on niin pieni auto, ei se pysty edes kiihtää tolla. Katso, se on vähän isompi. Se nyt mun käyttänyt turbovolvo. Mä pelataan aika peliä kuin 10 minuuttia. Mä huuaa ja... Ja turbo! Kiihdytä! Okei, toi on enemmän maalattu tuon Bemari pelilta. Bemari on enemmän maalattu kuin muuna. Pin. Ja lyys. Mä hävisin. Kiva. Käydään kattoo lobbissa. 3 tonnia. Mä oon rikas mies. Ostelee Tesloja. Sai mennä trukkeja. Ei osta tukkeja, vaan ostaa skooppimukeja. Missä se robonaatun? Laitetaan toi tohon ylös. Sitten mennään Palstore. Ostaa turbo. Ostaa kaupan kallein turbo, no ei. Ei. Ostaa kaupan halvin turbo. No niin, nyt on vähän isompi turbo. Sitten tuolta toi pakosarja. Tuolta paikka.
Se on tuu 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 tuu. Se on tuu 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 tuu. Mennään. Tuulot pistellä. Sieltä. Vanteet vaihdettu. Se. Siellä iso turbo. Siellä on renkaat. Siellä on basic. Putkisto. Toi juttu. Joo, basic. Sieltä se. Tässä on hyvä. Turbo Volvo. Tai hyvä nimi. Turbo Volvo. Ja taas siitä. Okei, nyt kokeillaan. Nyt pitäisi kiittyä vähän paremmin. Okei, nyt lähti vähän paremmin. Joo. On hyvä. Mennään. Kato penkit ensimmäisen. Ostaa tommonen penkki. Tommonen penkki. Kattokaa. Sitten tommonen penkki. Ja sitten ei oo spoileria. Ei oo ei oo takapuskuria, ei oo välejä. Yes. Ainakin saa. Voi olla hyvin tää turvavolvo skiittää. On 0-100, 120 varmakin tää turvavolvo. Epäilen. Älä liikuke senttiäkään. Ei vittu. Onneksi kaikki. Mitä helvettiä? Vittussa toi rallia. Miten vitusta on yksi auto kiittää nopeammin kuin minä? Mulla on turbo. Miten toi voi kiittää paljon nopeammin kuin mulla on huonompi turbo? Vois pitää semmoinen. Okei, tossa on. Toi on huono auto. Tossa on vittu pieni pakkaputki. Okei, nyt. Iskäydä! Okei, tota käyttää heti alussa. Okei, kumpi aikaan maalissa? Minä! Okei, mä taas hävisin. Mä hävisin. Jyys. Pitää oikeesti ajaa ujaa. Okei. Älkää käytä turboa senttiäkään. Nyt! Nyt kannatti. Sitten kun pääsee ensin katsotaan turboa. Jee, voittuu! Joku score. Luisko. 220. Bemari. Bemari. Toi on tyhmä. Miksi toi tekee noin mun silmät? Nyt. Ja turbo! Ei mä oon häviöllä. Miten mä voin hävitä noin hyvälle autolle? Kyllä nyt mulla on vähän pidempi auto, eikä se on pidu. Okei, en mä tiedä, se on pitää vähän pidu. Mutta se pitää niinku hyvä auto kiinnittää, siitä se johtuu. Siis mä aina väin tässä perässä. Ja turbo! Käy noin liian aikaisin. Taas tuli sama ennus. Ei tuu uutta. Kyllä. Se on vähän pidempi, niin vaan se päästään lyhyempi, mutta ei oo pidempi. Tai ois ollut. Toi oli nyt 18.
Turbo Volvo vai Touta? On pakko. Joo muuta. S. EU. Toi. Joo, ei oo muuta. Tykkäät videosta? Tilaa kanavaa. Moikka moi!